Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. Hei vaan kaikki. Tänään mulla on teille vähän uutisia. Me ollaan tänään tehty yrityskaupat. Yrityskaupat. Mitä se tarkoittaa? Me ollaan tänään tehty, tai oikeastaan me tehtiin Raisan kanssa jo eilen, yrityskaupat. Sä käyt maitokaupassa tai vaatekaupassa, eiks niin? Firma. Joo, mutta mä kävin firmakaupassa. Eli kun meillä on aikaisemmin ollut Raisan kanssa yritys puoliksi, Raisalla on ollut puoli yritystä ja minulla on ollut puoli yritystä, mutta nyt minä ostin Raisalta Raisan puolen ja Raisa myi minulle. Eli se on meidän tämän päivän teema. Joo. Mitä sinä ajattelet? Onko hyvä vai huono asia? No hyvä. Toivottavasti. Mutta nyt mulla on tässä aika paljon, voi sanoa, ei ihan helppoja sanoja. Ja täällä on tällainen sana kuin osake, osakekauppa. Aha, siellä on Hamza myös. Tervetuloa Hamza mukaan. Täällä on tällainen sana kuin osake. Niin mitähän se voisi tarkoittaa? Mä luulen, että sun kodissa voi olla myös osake. Osake? Joo. En ymmärrä, en tiedä. Kun sä ostat talon tai sitten sä ostat jonkun, se voi olla joku rakennus, niin siellä on tavallisesti... Ei koko osake. Niin, siellä voi olla monta osaa. Esimerkiksi meillä Gimarassa on 200... Puoli. Joo, voi olla. Meillä on 250 osaketta ja mulla oli... noin puolet ja Raisalla oli noin puolet ja nyt mulla on kaikki 250 osaketta. Kyllä. Joo, mutta sama talossa. Se voi olla osakeyhtiö, joku asunto-osakeyhtiö. Siellä voi olla asunto 1, asunto 2 ja samassa talossa voi joskus olla monta osaketta. Hamza, terve. Pystytkö puhumaan? Haluatko puhua? Moi, Maria. Terve, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, joo. Kyllä, miten menee? Kiitos. Ihan hyvin menee. Mä juuri kerroin Elenalle, että on vähän uutisia. Eli me ollaan Raisan kanssa tehty yrityskaupat. Yrityskaupat. Mielenkiintoista. Joo, se on ihan jännittävää, katsotaan mitä, mutta me tehdään kyllä yhteistyötä vielä varmasti monessa paikassa. No. Mutta mitä Hamza sä ajattelet? Täällä on tällainen kuin yrityksen arvon määritys. Mikä on arvo? Tiedätkö mikä on arvo? Mä mietin, että... jos sä arvat jotain, se tarkoittaa, että sä antat, niin kuin, jos on hyvää, jos jotakin on hyvää tai on niin kuin, arvo tai arvostaa, niinkö? Arvostaa, joo. Joo, se arvostaa. On... kyllä, se on aika tärkeä juttu. Se on, voi olla respect
tai sitten appreciate, arvostaa. Ja, arvostaa voi olla kulttuuria. Kyllä, kyllä. Toista ihmistä voi arvostaa, voi sanoa minä arvostan. Niin, kyllä. Tarkoitatko, että respect? Joo, joo. Mutta tässä, kun on firma, niin se on se arvo, value. Se on se arvo. Value. Jaa, tätä mitä mä tarkoitan. Joo. Joo. Value. Arvo. Se, kuinka paljon se maksaa. Aina kaikkea ei voi arvioida rahassa. Se ei aina ole raha se mittari, mikä siellä määrää sen arvon. Hei, sitten vielä. Me ollaan Raisan kanssa tehty yrityskaupat. Minä ostan ja Raisa myy. Ja meidän piti tehdä arvon määritys. Siinä on ihan oma sellainen matematiikka, oma kaava, miten sitä arvoa määritellään. Ja siinä on monta aika vaikeaa sanaa. Emme tänään katso sitä, mutta me kysyimme lakimieheltä neuvoa. Mikä on, tiedätkö Elena, mikä on lakimies? No lakimies on... Kato. Tai nainen. Teki lakia. Kuin... Kaka? Tai sada tai kieltä. Kyllä, joo. Eli tai piatus tai... Joo, eli hänellä on se paksu lakikirja, mistä hän ehkä katsoo, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa, mitä lain mukaan täytyy tehdä. Ja jos me tehdään kaupat, niin mitä täytyy tehdä myyjä ja ostaja, mitä heidän täytyy tehdä, mitä he tekevät? Neuvottelu. Mutta, niin, ennen. Sopimus. Negotiation. Joo, ensin täytyy neuvotella. No, ensin täytyy neuvotella. Keskustella. Kyllä. Keskustella, neuvotella. Voi parempi tai ei. Niin. Mitä tehdään? Kyllä, juuri näin. Eli täytyy ensin neuvotella, että tulee hyvä sopimus. No sitten sen jälkeen tulee, Elena sanoitkin jo, että sitten tehdään sopimus. Ja me tehtiin eilen tehtiin Raisan kanssa kauppakirja. Eilen tehtiin sopimus ja kauppakirja ja me olemme molemmat nyt tyytyväisiä sitten siihen. Anteeksi, voi olla ostaa auto sama. Kyllä, ihan sama juttu. Sama juttu, jos sulla on, sä haluat ostaa auton, niin sun täytyy neuvotella. Teidän täytyy sopia, että mikä sen auton arvo on, mitä se maksaa. Aina ei tarvitse lakimiestä, jos on sellainen selvä kauppa. Esimerkiksi auto on aika helppo kauppa. Firma on vähän kompleksinen. Siinä on vähän eri asioita. Mutta kun sopimus on selvä, niin sitten mikä tämä on? Mulla on paperia. Allekirjoitus. Niin. Kirjoitus. Kyllä, kirjoitan nimen alle, eli... Kyllä, joo. Ja... Leima. Joo. Nyt... Voi olla. Joo, esimerkiksi nyt... Tässä mun ja Raisan kauppakirjassa ei ole leimaa, koska me olemme eri maissa. Me teimme vain allekirjoituksen ja sitten skannasimme paperit ja se oli sillä selvä, mutta allekirjoitus
tarvitaan. Mitä se tarkoittaa? Anteeksi, että mä olen. Mitä se tarkoittaa liima? Onks... Leima. Mä näytän sulle. Mulla on täällä Gimaran leima. Niin. Joo. Mä en muista, miten tämä avataan, mutta tuolta näkyy niin. Gimaran leima. Niin. Voimme laittaa, jos mä printtaan sen kauppakirjan, niin voidaan me laittaa leima, mutta Suomessa aika harvoin tarvitsee enää niitä. Aika usein allekirjoittaa. Koska joka firma on oma leima. Joo, joo. Se tarkoittaa oma logo. Tai... Kyllä, niin. Kyllä. Niin. Mutta koska Gimarassakin me olemme tehneet toisissa maissa papereita, niin jos on toisessa maassa paperi, niin siellä vielä tarvitaan leimoja. Suomessa harvoin tarvitsee, mutta se on sitten virallinen official. No maistraatissa tarvii joskus. Niin. Hyvä. No sitten mulla oli tänään tosi iso homma, koska eilen me teimme kauppakirjan paperit ja sitten minä menin pankkiin ja maksoin firman, mutta sen jälkeen täytyy Suomessa, kun on ostanut firman, niin täytyy mennä kaupparekisteriin. Tällainen paikka kuin patentti- ja rekisterihallitus. Oletteko kuulleet tällaisesta paikasta? Kyllä. Joo. Missä sä olet, Elena, kuullut? Muistatko? No, voi olla ihminen ostajyritys. Niin. Täytyy mennä rekisterin kauppaan. Joo, kyllä. Ostaa tai sitten voi olla myös perustaa. Kyllä, joo. Perustaa tai ostaa. Perustaa, lopettaa. Tai lopettaa. Selvä. Kyllä. Tai sitten esimerkiksi, jos haluaa vaihtaa osoitteen. Firman osoite voi olla toisessa paikassa ja sitten toimisto vaihtaa toiseen paikkaan. Tai joku muu muutos. Niin kaikki täytyy rekisteröidä patentti- ja rekisterihallitukselle. Ja se oli aika hankala homma. Meni monta tuntia minulla tänään siihen. Onko sulla, Hamza, kokemusta käydä patentti- ja rekisterihallituksessa? Oletko kuullut? Valitettavasti ei. Mulla on mun ensimmäinen kerta, kun mä olen. Mutta mä olen kuullut, että mitä siis ihmisiä niin kuin puhuvat joskus. Joo. Niin kuin, ja se on tuttu sana, mitä se on. Joo. Niin kuin patent. Niin. Patent in englanniksi. Joo, kyllä. Se on, kyllä, ja joo, jos tekee patentin, niin se on sama paikka, mihin menee, mutta sitten siellä kaikki firma-asiat. Jos joskus ajattelette tai teidän joku ystävä, tuttava haluaa perustaa firman Suomessa, niin tiedätte, että tuo on se paikka, mihin sitten täytyy rekisteröidä. Ilmoitus. Kyllä. Ilmoitus. Joo. Ja siellä on perustaa, alkaa, starttaa firma tai sitten muutos, mikä minulla tänään oli muutos tai lopetus. Niin. Ja, mutta onko se on sama firma, niin kuin Gimaran firma? Joo, kyllä, kyllä. Okay, muutos. Joo. Mutta nimi ei ole muuttu. Ei varmaan. Ai. Raisan kollegat kysyivät, että onko se nyt Gima, kun siitä lähtee ra. Mutta ei ainakaan nyt vaihdu nimi. Ehkä vähän se, että mitä me teemme, voi olla vähän vaihtuu, mutta ei kaikki. Joo, mutta kun
tekee muutoksen yrityskaupasta, niin sinne tarvitaan monta paperia. Ja mä luulen, että te tarvitsette myös liitteitä. Mitä on liitteet? Liitteitä tarvii muuallakin. No, liitteet vielä paperi, jos niin. ei ole. Kyllä. Kyllä, joo. Ja mä kirjoitin tänään monta dokumenttia. Mä kirjoitin uusi yhtiöjärjestys. Tuttu sana on varmasti järjestys. Kyllä. Joo. Mut mikäs toi yhtiö on? Yhtiö. Firma. Se on sama kuin firma. Yhtiö. Sama yritys. Niin. Niin. Ja siinä yhtiöjärjestyksessä se on yksi paperi, yksi dokumentti, jossa on säännöt. Siellä on ehkä lakitekstiä. Siellä on paljon, että kuka omistaa, mitä kuka tekee, mitä kuka saa kirjoittaa nimen alle, kuka saa tehdä asioita firmassa. Siellä on tosi monta sivua sääntöjä. Ja sitten täällä on tällainen sana kuin pöytäkirja. Pöytäkirja. Mikä on pöytäkirja? Pöytä ja kirja. Mikä se on? Kaikki paperit. Ei? Niin, kaikki paperit. Arvosta. Arvokkaat paperit, joo. Ja Elena, sä olet varmasti ollut töissä sellaisissa paikoissa. Eikö niin, sulla oli myös kirjanpitäjän kokemusta? Kyllä. Sulla on ollut paljon pöytäkirjoja sun työssä. Kyllä, kyllä. Aina kun on kokous tai... Kyllä. Sinne aina tulee semmoinen dokumentti, mihin sitten tarvitaan nimi alle. Kyllä. Ja jokaisessa firmassa, kaikissa firmoissa, myös Gimarassa, on hallitus. Hallitus. Mm-hmm. Mikä se on? No, hallitus on paljon ihmisiä kuin on... Erilaisia asioita tekee, voi olla. Ei? Joo, hallituksessa on ihmisiä, jotka päättävät asioista. Eli esimerkiksi ministerit no, istuvat. No kyllä, kokous paljon ihmisiä. Niin. Kyllä. Ministerit istuu, nyt on vähän probleemia Suomen hallituksessa. No niin, kyllä, joo. Onko government, onko se on hallitus? Joo. Okay. Joo. Ja hallitus joka firmassa, esimerkiksi Gimarassa, on myös pieni hallitus. Minä olin ennen hallituksen puheenjohtaja, chamber, puheenjohtaja, ja Raisa oli toimitusjohtaja. Ja sitten minun poika oli varajäsen siellä. Meitä oli kolme, se oli pieni juttu. Mutta nyt, mitä tarkoittaa varajäsen? Se on sellainen, jos joku, esimerkiksi minä en voi mennä, niin mm-hmm. sitten varamies jäsen. Menee. Okei, okay. joo. Nyt mä en määrä. Joo, se on... Kiitos, Maria. Ja se on laki. Vaihtaa. Joo. Niin vaihtaa toinen ihmisiä. Joo, se on niin kuin, on, joo, se on sellainen systeemissä, että firmassa täytyy olla 1-5 pääjäsentä, ja joo. Sitten siellä, jos on vain yksi, niin kuin minä olen nyt yksin, niin kyllä. Sitten minulla täytyy olla varajäsen. Kyllä. Minimi yksi siellä. Seipa. Kyllä. Joo. Ja sitten nämä kaikki paperit ovat sellaisia, meidän täytyy tehdä dokumentti,
minä ja minä puhuimme keskenämme ja kirjoitimme dokumentin, jossa tuli uudet säännöt ja uusi firman laki, yhtiöjärjestys, kauppakirja. Kauppakirja ei ollut pakko laittaa patentti- ja rekisterihallitukseen. Se oli vapaaehtoinen. Voi lisätä sinne, mutta ei ole pakko. Mutta monta paperia tänään täytyi tehdä. Täällä on muutokset, niin mitäs ajattelette, onko se kallista vai halpaa tehdä informaatio, ilmoitus tuonne patentti- ja rekisterihallitukseen? No voi olla kallista. Ei. Mun mielestä mä olen ihan samaa mieltä sun kanssa. Ei ollut ihan halpaa. Onko se on 250 euroa? Se ei ollut euroja, vaan nyt koko tämä paketti, mitä mä maksoin tänään, niin se oli 635 euroa. No. Mutta oli aika paljon muutoksia, koska osoite vaihtui. Se ei ollut kallis, se oli 40 euroa. Mutta sitten oli se firman lakipaperi. Se oli aika kallis. Se oli, jos mä muistan oikein, yli 300 euroa. Ja sitten, koska siellä toimitusjohtaja, niin se vaihtui, nyt se olen minä. Ja se vaihdos oli, se oli ehkä sisällä tuossa, en muista, että sillä olisi omaa hintaa, mutta siellä erilaisia, kuka saa tehdä mitä, kaikki ne dokumentit yhdessä plus osoite ja sitten nämä osakkeet. Nyt muistatko, Elena, mitä ne osakkeet olivat? Osakkeet. Joo. No, voi olla puoli. Niin. Esimerkiksi Raisalla oli 128 osaketta. Kyllä. Gimmaran osa. Ja Marjalla 122 osaketta. Ja sitten kun ne yhdistää, ne ovat yhteensä 250 osaketta. Joo. Kyllä. Ja nämä kaikki muutokset siinä yritysrekisterissä ovat 635 euroa. On mun mielestä aika kallis. Tuossa on nyt se, miltä se näyttää sitten, kun koko prosessi on valmis, niin siellä on maksupaperi ja ilmoitus ja sitten täällä on ne dokumentit, mitä täytyy sinne systeemin sisään laittaa. Sitten verottaja katsoo myös ne muutokset. Mutta nyt meillä on ihan pieni hetki vielä aikaa, niin haluaisitteko te antaa vinkkejä Gimaralle? Nyt on Gimara varmaan vähän on taas erilainen tilanne vuonna 2020, niin mitäs te ajattelette, että Gimara voisi tehdä vuonna 2020? Nyt on yrityskaupat tehty. Onko Hamtsalla hyviä toiveita tai ideoita? Niin. Mä luulen, että jos mä pärjän niin kuin hyvin sanoja, että mä haluan niin kuin tsimppaa ja mikä se on, mikä good continuation. Siis onnitteluja vai? Onnea matkaan. Kiitos paljon. Sitä varmasti tarvitaan. Sitä tarvitaan tosi paljon. Kiitos. Joo. Kyllä. Mitäs Elena toivoo? No minä ajattelen, voi olla Gimarassa tekee kuin aikaisemmin. Niin, eli se
kielikuntosali. Täytyy maksaa, kyllä, kielikurssia. Niin. Ei ilmaiseksi, ei opitunnilla, no voi olla 3 viikolla tai 4 viikolla. No minä haluaisin. Joo, muutama oppitunti kyllä, viikossa. Kyllä. Niin. Kyllä. Joo. Joo, eli ei paljon, mutta muutama oppitunti viikossa olisi kiva kyllä, maksullisena. Se on kyllä. Olin samaa mieltä kuin Elena. Okei. Että no niin. Ymmärrän, niin kuin tekee sama kuin ennen. Joo. Kiitos teille ja mä halusin kertoa myös teille siitä, että meillä on pieni muutos tapahtunut, mutta varmasti nyt ainakaan ihan vähän aikaan mikään ei ehkä teidän suuntaan muutu. Et katsotaan sitten myöhemmin, mitä me keksimme, mutta oikein hyvää viikonloppua ja nähdään taas. Kiitos. Kiitos. Hyvää jatkumisesta. Samoin. Moi. Thank you.